No siinä olisi Mersumiehelle vähän vanhempaa luksusta. Nimittäin 2001 vuoden S500 S-Mersu. Erittäin tyylikkäällä täyshopeella värikombolla. Eikä ole meinaa moottorissa paljon säästelty. Meinaa täältä konepellialta löytyy 5-litrainen V8 bensamoottori. Aikamoinen mörkö. Lisäksi tässä on oikeastaan kaikki herkut, mitä auto on onne saanut. Koko mustat nappanahat sähkösäädöillä, ilmastoinnilla sekä lämmityksellä jokaisessa 4 penkissä. Sekä muistipaikat 2 etupenkissä. Lisäksi löytyy tämmöstä puunväristä klassista aksenttia. Löytyy lasikattoluukkua. Ai niin, ja Bosen äänentoista vielä kaupan päälle. Ja multa unohtui täysin, että etupenkit on myös hierovat. En tiedä meneekö penkit paljon tästä paremmaksi enää. Ja takapenkillä runsaasti tilaa, oma ilmastointi ja sieltä voi vähän peilailla, jos kiinnostaa. Ja jotta olisi mahdollisimman pehmeä kyyti, niin tässä on tietenkin vielä ilma-alusta. Autolla on ajettu se 250 tonnia, eli ei Mersulle kauheasti vielä mitään. Ja varmasti jää joitain varusteita vielä mainitsematta, mutta sä voit tulla hakemaan tämän hintana 7 750 €.